Kuopa Oy on vuonna 2020 perustettu kauneuden alan yritys Seinäjoella. Ja mä oon Henna ja mä toimin tällä hetkellä toimitusjohtajan täällä Kuopa Oy:ssä. Ja mä oon toiminut yrittäjänä 8 vuotta ja meillä on tällä hetkellä täällä 2 opiskelijaa, joille mä toimin myös oppisopimusmentorina. Ja he suorittavat tällä hetkellä yrittäjän oppisopimusta. Hi, my name is Glessy and I'm doing my apprenticeship here in Kuopa Seinäjoki. My mentor is Henna. And my experience here in Kuopa is really unique and really nice because my days are busy and we have a lot of clients. Every day I experience new things and learning a lot of things. There are times that I don't really, you know, like understand things, and Henna would adjust and would explain to me really clear how I have to do things and how it should be done. Henna as a mentor, she really motivates me and she really brings out the best in me. Hei, olen Marjo ja täällä Kuopassa yrittäjän oppisopimuksella kosmetologin ammattitutkintoa suorittamassa. Ja Henna on mun mentori ja on auttanut kovasti tässä yrittäjän alkutaipaleella, eli asiakashankinnassa ja mainostamisessa, kaikessa mahdollisessa, mitä mahtaakaan olla, kun aloitat yritystoimimaan, mistä ei ollut tietoakaan. Eli Henna on tukenut, auttanut sekä tässä yrittäjäpuolella että sitten kosmetologin opintojen puolella. Eli hän on ollut kannustavana, innostavana, osaavana, energisenä, huumorintajuisena, luotettavana, aina avuliaana. Vaikka koskaan kotuakin laittanut viestiä, niin Henna on auttanut eikä tullut, että hei, nyt on työaika päättynyt. Eli tänne Kuopaan on erittäin hyvä tulla. Täällä on hauska ja rento tunnelma, mutta töitä tehdään tosissaan. Ja tosiaan tämä yrittäjän oppisopimus on mulle itsestään tuttu. Sen takia, kun mä oon itse valmistunut yrittäjän oppisopimuksella myös Vamialta. Ja mun mielestä tässä parasta on se, että joka päivä me opitaan toisiltamme uutta.